Olen Palovaaran Marko ja Bistromaatin yrittäjä ja keittiömestari ja olemme tällä hetkellä Helsingin Hakaniemessä Lyyrä-korttelissa. Bistromaat on ranskalaistyylinen bistro, mikä on tavallaan pikkusen skandinaavihenkinen kylläkin. Ja Bistromaat on tällainen koko kansan ravintola, joka tarjoaa hyvistä raaka-aineista valmistettua yksinkertaista maukasta ruokaa. Bistromaat perustettiin 2010 Kirkkonummella, on ensimmäinen paikka. Ja Bistromaat Kirkkonummi on tällainen maalaishenkinen ravintola, käytetään tosi paljon lähiseudun tuottajien raaka-aineita. Ja seuraavaksi perustettiin Tapiola 2019 ja se on kauppakeskuksen yhteydessä, eli se on tällainen ostospaikan ja kulttuurin keskuksessa. Bistromaat Hakaniemi on perustettu 2023 ja tämä on tällainen City Bistromaatti täällä kattojen päällä. Ravintoloitsijana toimiessa on hyvää se, että on tavallaan itsensä herra, pystyy valitsemaan paljon asioita, mitkä on tosi tärkeitä elämässä. Ja se mikä hienoa, niin pystyy toteuttamaan makuelämyksiä ja kokemuksia asiakkaille. Keittiöuumenista löytyy paljon tehokkaita laitteita. Löytyy painepaistinpannua, tehokkaita höyryuuneja, tehokas jäähdytyskaappi ja induktioliesiä, alttosaameja, iso kirjo tehokkaita monitoimilaitteita. Parasta näissä Electroluxin Professional-laitteissa on luotettavuus, toimintavarmuus ja tehokkuus. Yhteistyö on jo pitkä, se on lähemmäs 30 vuotta, kun ensimmäisen kerran laittanut Electroluxin laitteilla ruokaa ja sujunut erittäin hyvin.